Seuraavana käsittelyyn tulee hallituksen esitys luvan sallimisesta tomaattinärpiöläisille geenimuokatuille tomaattiviljelmille. Minä ehdotan, että hylätään koko synnillinen hanke. Raamattu sanoo selvästi, että onko synnillinen hanke. Ja hepe, geenimanipulaatio, hepe. Ja kyllähän kaikenlaista manipulaatiota on harrastettu iät ja ajat. Ja mitä pahaa siinä on? Vai mitä, Seppo? Ja mitä? Sano nyt, Seppo, on hyvä asia. Saati täydellistä. Kyllä. No niin, siinäs näitte. Ajatelkaa kuinka kaunis geenimuunneltu maailma voisi olla. No niin, onkos tuo nyt niitä geenitomaatteja? Kyllä vaan. Halusin tänne yhden osoittaakseni, että nämä ovat täysin vaarattomia. Tosin ovat nämä ällistyttävän nopeita kasvamaan. Herää, Matti! Mutta nämä tiedemiehet ovat kyllä luotettavia. Kokoomus tukee esitystä. Paitsi siltosin, että miksi Turku? Miksei vaikka Närppi? Nej, det måste vara Närpes. Hör du, Närpes? Me kristilliset vaadimme, että synnillinen hanke hylätään. Olla kokko humisee kuin kääriäinen aikoinaan. Sillä kulttuuriministeri moraalijoukot ovat vauhdissa. Liekkeihin lentelee sopimattomaksi katsottua tavaraa. Aina eduskuntaa talosta minna kanttiin. Ja kappas vaan, näemme myös puolustusministerille eduskuntaa talo... Mä olen päättänyt käynnistää paremman kulttuurin puolesta kampanjan. Haiskahtaa kyllä aika republikaaniselta linjaukselta. Tanja goes tipper gore. Oli miten oli. Veike, helppohoitoinen puuvilla sekä uusmoralismi, jolta juuritaan nyt pois kulttuurista. Sitä paitsi tämän kevään muotia, seksiä ja väkivaltaa. Kyllä tervehenkinen seksi on aina paikallaan vinoutuneessa kulttuurielämässäkin. Minähän pyysin suomalaisia lisääntymään. Mut väkivalta ei ainakaan ole mikään ratkaisu mihinkään. Mä riisun vaikka vaatteet päältä. Tanja goes tipper gore. Riippuu ihan siitä, kuinka luja lyö. Joka tapauksessa tällainen kampanja käynnistetään ja mä annan sille henkilökohtaisesti kasvot. Tämä tarkoittaa Minä hoidan tämän nyt. Hiljaa, Mauri. Matti! Mitä tästä sanot, Mauri? Kuka on tämän tunkion kukko? Matti! Uusi kirja. Joo, totta kai. Mä ahmin se heti, kun sai käsiini. Ai niinkö? No mitäs pidit? No se oli paras, mitä mä olen lukenut tähän asti. Todella loistavaa kerrontaa. 1050 sivua silkkaa asiaa hyvän ja pahan välisestä taistelusta. Niinkö todella? Voi kiitos. Se kirja on kuule varma hitti. Sitä myydään saletista ja 1050... Kymmeniä tuhansia. 1050... Ei kai nyt sentään. No ihan varmasti, tää on todella iso tapahtuma. Kirjakaupatkin avasi eilen ovessa aamu 6 ja jako ilmapalloja. Ilmapalloja? Juu. Lisäksi kirjaa luettiin näyteikkunassa nonstoppina koko päivän. Lapset on ihan hulluina. Lapset? No ei tietenkään, vaan Harry Potteri. Ai en mä tiennytkään, että Eki oli näyteikkunassa noin kova Potter-fani. Musiikkia! Mä päätin leikki tähteen, kun Annelistat lähtee. Suomeen aiottiin, hurjat haipit tajottiin. Mun pitää nyt ois sietää, hei tätä muijaa tietää. Monet voi, siksi näin.
Persuuta! En näytä ilmettä katuvaa, ne uhrikseen jo etsii huijaa seuraavaa. Makavokin rakastaa. Persuuta! Täällähän sie oot. Joko kuulit, että kauhea Persuuta vei Suomineijo? Miksi Lipponen Suomineido vei? Ei, kun hirveä Lipponen sieppasi Suomineido. Ja Lohinen ilmoitti, että Persuuta ei tule. Oh! Oi niin. Ai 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 ai